Ty! Me take him for a walk. Thank you. I take him for a walk as well. Din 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 din. Sinne meni Redbuff. Ja Fitz kuoli. Jahas. Se näyttää siltä, että Synran on jälleen tultava nappaamaan. Good job, Fitz. Teamwork makes the dream work. Ja uudestaan. Yritä tällä kertaa. Josko nyt onnistuis. Kato, nyt se taisi luovuttaa. Minä seuraan sinua, ystäväiseni. Autan sinua jumlauksessasi. Toi käy oikeesti niin hiilenä. My friend Fitz. Se yrittää luree mut beettämään. Vitu ovela mies. Oh, the place! I will help, Fitz. I will help you. Trust me. See, I help it. Jekkua! Johdattelin Leesinin kuun suoraan beettävää Fitzi. Thank you for helping, Fitz. Naps! Gay Fitz. Thanks for help, Fitz. Nytkö mä oon reporter? GG, well played.